Eeveli, siinähän on Marskin näköinen lehmä. Kekkonen, Kekkonen, Kekkonen. Mycket trevligt att träffa. Kerrohan, miten me tähän päädyimme? Valio piirsi meidät lehmiksi, koska haluavat juhlistaa meitä ja koko kansakuntaa. Det är ju fantastiskt. Kukahan nykyään isänöi, ettei vaan olisi se nuori kloppi Koivisto. Ja Hagenblatt. Mikäs hamppari te olette? Siis johtaja Uuno Turhapuro. Suomalainen sielumaisema, itsetunto, epäonnistuminen ja uusi yritys. Kaikki tämä kuulkaa samassa paketissa. Muistan Uunon 70-luvulta. Kansan suosikki ja kovan luokan bisnismies. Miten on Keitlemanit? Jaetaanko naiset nyt vai vasta sisällä? Meitä miehiä. Meneeköhän tässä vielä kauan? Mulla olisi huomenna suomalaisen oopperan kantaesitys Milanossa. Sama täällä, että pitäisi palata jenkkeihin ja ottaa Sako voittaa se ensimmäinen Stanley Cup. Kato, kaveri ei jätetä. Hyvinkäs sen on tainnut majada. Eiköhän me naurkki juhlimaan, jos siellä olisi vaikka forsmakkia.